Morjesta. Mä oon Remeksen Tommi, 26-vuotias moukari heittäjä Kiuruveilta. Syy miksi mä lähdin tähän kiusaamisen vastaisen kampanjaan on, että oikeesti mä haluan, että se kiusaaminen loppuu. Koska mikä ei ole niin turhaa kuin toisen kiusaaminen. Ja nyt mä haluan ensimmäisenä puhua sulle kiusaaja. Minkä takia sä oikeesti lähdet kiusaamaan, kun siitä ei ole oikeesti kenellekään mitään hyötyä. Ja mä uskon, että kun sä tulet vanhemmaksi, niin sua nolottaa ja hävettää se, että sä oot joskus kiusannut. Niin on käynyt monella minun ikäisellä kaverilla, jotka on nuorempana kiusannut. Niin ne on sitten loppujen lopuksi tullut pyytämään anteeksi niitä kiusatuilta. Niin miksi sä et tekisi nyt heti suoraan sitä, että käy pyytämässä nyt sitä kiusatulta anteeksi ja lähette olemat hyvillä mielin pois. Ja siitä ei jää sitten jäytämään loppuelämäksi mitään, että voi kun tuli kiusattua. Niin nyt tee se päätös, että lopetat sen kiusaamisen nyt. Ja sitten, nyt mä puhun sulle kiusattu. Se on, jos se on kiusataan, niin joo, se on paha paikka. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Mutta yritä olla se tilanteen yläpuolella. Olla se kovempi jätkä, kun sinä oot se kovempi jätkä tai tyyppi tässä tapauksessa. Niin oot se kovempi tyyppi siellä, että vaikka sinua kiusataan, niin so what? Oot vahva ja sitten voit miettiä vaikka lopettaneen räppärin Cheekin sanoi, että vihaajat vihaa, meitsi vaan takas vilkuttaa. Ja tälleen siitä vaan päästään yli. Mutta eiköhän tähän kaikki se päätös, että sanotaan say no to kiusaaminen.